tänään posti tuon Amerikasta tilatun Yorkrain IG-kellon nätissä laatikossa. Toki se on jo tässä vaiheessa pahvilaatikosta poistettu. Avataan laatikko. Mukava tämmönen pieni etukansi pahvilaatikossa ja sisällä kotelo. Pientä dokumentaatiota. Käyttöohjeita. Näköjään olisi japanilaista koneistoa tarjolla ja kielet on englannista. Englannista turkkiin saakka löytyy ihan paikallisilla kielillä, eli kyllä tässä ihan kansainvälinen komppani on. Katsotaanpa sitten itse, mitä laatikosta paljastuu. Ilmeisestikin jonkinnäköistä nahkajäljitelmää, tuskin se oikeaa nahkaa on nähnytkään, mutta avataan ja katsotaan. Mukavan näköistä pientä samettia. Jaa, tämä taitaa olla täällä tämmönen vähän pyörivä tämä teline, missä kello on kiinni. Avataan ranneke. Näin, ja päästään sitten lähemmin tarkastelemaan. Otetaan oikein päinkin vielä noin. Miellyttävä yllätys, kello on ainakin heti oikeassa Suomen ajassa, eli myyjä on kyllä, vaikka Amerikasta saakka on tullutkin, niin huomioinut, että mitä kello on Suomessa. Ranneke on nättiä nahkaa. Ja tuolla noin on vielä valmistajan logot rannikkeessakin ja tekstiä löytyy myös rannekkeesta ja Geni Inletter. Takakannessa mallihan oli IG6500 ja takakannesta voidaan hienosti katsoa, että mitä siellä lukee. Tämähän on siis Barack Obaman valinnan kunniaksi tehty kello. Suojateipit takakannen päällä. Ja lasissakin näyttäisi olevan tuollainen suojainen teippi. Aika mukavan oloinen kronografin käynnistys. Ja pysäytys. Ja alempi nappi on varmaan totutustukin sitten nollaus. Ja näin se pyöräyttää sitten täyden tallullisen ympäri. Kohtuullisen siistin oloista työtä. Yorkrain 6500 Barack H. Obama malli.